Joo. Osa 42. Elämän tarkoitus iskee jälleen. Mm-hmm. Painamme vihreää nappia. Elämämme, paitsi että vittu. Elämämme tarkoitus tota noin, on tehdä paitsi että kusinko maa hommat. Hetkinen, ootapas. Painan ne niitä muitakin nappeja. Vittu. Tää ei nyt ihan onnistu tää mun homma. Hetkinen, jos mä painan vihreätä uudestaan. No, se ei auta. Elikkä sitten... Paina sinistä. Hei, nyt. Häh, no niin. Ei kaikkea kerran. Lol. Trainer. Jes, jes. Oletko hävöksissä? Et hävisin. Voi... No hävisin, kiitos. Are you lost the game? Mm. Gloom. Squiggle. Yeah, I guess. Rage. No, Rä. Ei hitti. Vaihto. Karvian? No, sama kai tuo. Hello, hi. Varmaan scratchia. Ah, no vittu. Scratchi. Noin. Saako levelin? Yay! I am the latest. I am the latest. Mm. I'm the greatest. Shaspot. Mikä? Manga. Magna cum laude. Sen suuri. You is not imeskellemme. I is ki... Hei, miten tää se kahdesta? What the fuck? Se on nopeampi. No, that is shit and you know it. We is continue onwards. Trainer. Mitä? Se oli se alakuun pääs siitä. Eikö niin olikin? Lollo. Derps. Löl. How is you so noobster? Hei. What you did? My hair is rotta. And it is not working. Hiilinkiä. Lainukkuu ja viilokiltakin on puolet mennyt ja kaikkea kivaa. Minä kautta sentterissä pitäis käy. No ei ole, ovi auki? Mutta meillähän on jotakin. No. Meillä on... Ai niin, nugeti olisi voinut myös. No, meillä on aika iloista nuo superpotia, nyt mitä ostettiin. Ettei se enää kauheita meillä on. Ehkä meidän pitäis käydä vaan sentterissä. Centrumi. Joo, pause. We're and back. Yes. Taas glitchy time iski tuossa kertaalleen, mutta... Eipä siitä sen enempää. Niin, invisible glitch again. Killing Floor huumoria. Pelatkaa Killing Flooria. Oh my gosh. Sä et toivottavasti täällä ei ole ketään. Apua, tulit laatikon takaa. Älä mene yhtään pidemmälle. En näytä kiitosta vihollisilleni. Vihollisilleni. Se ei näytä meille bratseille. En näytä sillille. Ei tiedäkö mitä minä olen täällä. No minä tiedän. Rattikakku. Tota noin. Tapetaan se. Joo. Sleep. Joo. Hei hei. Oli kiva tuntee. Mega juna. Slurpe. No ai. No se ei kyllä kauaa nukkunut. No väliäpä hällä. Sinä kuolet. No asidilla vaan. No mitä? What the fuck is this? Is we switch? Joo. Lokki. Aina konfuusio. Taas tää paskalla, no confusion joo, et surffi. Joo, kumpi. No konfi. Yes. Se ei kuulu. Ai! Ei. Lokki. Sulla ei oo lupaa lyödä itteäs. Ei! Vittu homo. Potions. Loppuu kohta tiinit. Ei. Confusion. Come on. Ei. Ei voi olla. Vielä kerran. Yes. Ah niin. Viimein. Ratikeit. Mä tulen hunajaa takaisin. Laitetaan. Vai... Joo. Pistä hunajaa. Hunsku takaisin. Hunk. Hello again. Oh, right. Sillä on yksi HP jäljellä. Yay! Levels!
Millä tää muuten kehittyy? Kivellä. Ah. Joko ruohokivellä Wildplumiksi tai aurinkokivellä Bellossoniksi? Wildplum. It's awesome. I know, right? No pidetään hunajakareis. Yeah. Let's see what happens. Varmaan hello, guy. Ratikeittejä taas tai... Hiek, muistan sinut. Sinä sait minut hyvin piilopaikassa. Kyllä, oli unohtumaton ilta. Otimme sinut. Yes, we took you so good. Ah, boy. Vittu. Eiku laittaa. Eiku vittu, lokilla on kyllä aika low HP. Lohi. Häh? Lohi? Laitetaanko ohi? Eiku vittu, lol. I am confused. Arr. Dragon Rage! No, on toinen Dragon Rage vaan noin. Weezing. Weezingu. Is we... What? Vois vaihtaa. Täältä mankka. Joo. Agreed. Mankka mies. Kaiken ties. No, vitun smokescreen oikeesti, saatanan smoke penis. Smokescreen every day. No joo, smokescreen every day. no melkein leveli, haltaan mankkaa eteen. Otetaanpa save. Päästäänkö me tuosta, jes. Näistä laatikoista taisi olla jotakin piilotettuja tavaroita. Niinkö? En kyllä muista yhtään. Ihan sama olkot. Siellä on herra direktööri tuolla. Miten pääset näin pitkälle? Ei kai voi auttaa. Minä... Itto... Kierrättää meidät. Joo. Kierrättää. Meisterikenottranslate.com. Jei! Koffein. Koffein. No pidetään vaan mankka. Koska helppo. Näin. En ole helppo nakki. Wow. Wow. Oh my gosh. I did not know this. I never asked for this. Oh no, we must be. Quickly. Down B. Ah, alas B. It looks dumb. Lol. What the fuck? Bronzong. Nyt on varmaan kunnon himoa tankki. Lock. Ei varmaan. Wow, joo, pause! Mä pitäis mennä tallentaa? No, meni jo, ei haittaa. Nyt tulee nauhalle nämä kaikki. Puhu sille! Jaa, sille ei ollut paljon sanottavaa. Mutta niin, tuossa puhuimme juuri, että laitamme villokin kärkeen. Että, jos vaikka se saisi levelin ja mitään ei tapahtuisi. Ota esine. Sleep talk. Onpa turhaa. Hello. Mitä? Häh? Tulit. Ah, kiitos. Radiotorni. Täällä tapahtuu. Raketti. Ota kortti. Saatiin bussikortti. I beg of you. There's no telling what they will transmitter. It may be Pokemon porn. And then they will all be fapping all day and smoke weed every day. Radio Tower worldwide. Yo. Okei, okay, nyt mennään sinne, missä oli se ovikin. Mennään sinne, missä pippuri kasvaa. Meillä ei ole pippuria vielä. Amulet coin. What is that? Sillä saa tuplarahat aina tappelun jälkeen. Jee. Hetken, niin me ollaan täällä. We are here now. Yes. Nuo aina joka päivä nuo vaihtaa paikkaa. No vittu, mitä paskaa. Ei sitten haeta siineitä. Hei, eikö tonne päässyt? Täh, minne? Tonne noin. Vai pääseekö? Ei. Ah, ei. Okei. Okay. On pakko ottaa hissi. Let's hope we don't glitch. Jep. Hello. Yks floor. To the killing floor number one. Ah, hiiri. And... We're fine. We're fine. Olemme sakko.
Tähän vielä talousvaralta. Hei, äitin. Olemme kaupassa, dildo, miksi emme tekisi ostoksia? Dildo lähetti. Eikö niin totta? Minulla on paketti. Hyperpotion. No katsohan jotakin hyödyllistä taas vaihteeksi. Hello, hello, hello. Rindo, Mario ja Rindo. Rindo berries. Kyllä. Package for you. Paska Mario ja... Hello. Eikö niin? Se on kakkoskerroksessa. We must go number two. Mhm. Myydään nugetti. Ai, melkein sörkkäsin silmään itseäni. Tällä ei olekaan mitään. Myymme nugetin, joka on täällä. Nuggets. Nuggets. Mitä lagintailenkin voisi myyä, sitä ei tule. It is useless. Okei. No, saa sataa sen. No, myy nyt pois. No, myyn pois. Oho, ei, en minä sinä sitä myy kuitenkaan. You can't do anything for me. Bye bye. Bye bye. Bye bye baby, bye bye baby, goodbye. Paljon potioneita. We have loads of money. Ota pass. Antidoteja. Joo, antidoteja muutamakin paljon. Pitäisikö ottaa hyperpotioneja pari? Reviveitä, pakko saada. Ja sitten full healeja kans. Ah joo, pari. Se on muuten helvetin hyvä idea. In case antidoteet loppuu ja burnit ja paralyysit ja muut paskat. Näin. Indeed. Let's come again. Okay. Sitten taas save. Koska paranoia. Soita paranoid. En soita. Hei, siellä on vieläkin tuo mies. No, niin. Siellä on vieläkin no, meillä mitä jotain. Mitä ei äsken vielä ollut? Ei ollut. Ei kun, siis sä et puhunut sitä enkö, loppuun. Enkö puhunut? Mitä paskaa? Good day, good day. Kolburberis. No, onko lisää? No mitä vieläkin? Herra... Jumala. No niin, no more. Nyt ei oo enää. Oikeastaan äiti käy jossain marjamailla koko ajan. Näin, mennään nyt sinne torniin. Pitäisikö meidän tallentaa? Ylös tos stairs ja sitten... Näin. Saving. Jatkuvaa tallennusta. Minuutin välein tallennetta. Reloading! Tapahtuu glitch. Reloading! Kyllä. Mitä? Eikö vittu perse? No niin. I'm back, honey. I'm home. I'm... Jotakin, joo. Niin, ja vietäisiin virkaisen ees edelleenkin. Hello, guy. Joku miten kurssus. Ovi aukeni? Onko sinulla jotain tekemistä sen kanssa? No ei vitussa. Tulin muuten vain tuosta tyhjästä. Tulin tyhjästä. Joo, help miellyttää. Ai. Hei hei. Coffee. Confusion. Mitä? Confusion ha! Kyllä. Confusion ha! Up the stairs. Yes. Siinä on herra Proton. Ha! Ovelaa. You can't do shit, Proton. I'm so fucking Leia. Oh no, how did you see me? Now wait just one second, are you the one who got on the on your way and poke a slow well? Slow slash slow dead angry, be careful, since you wish I'll show extent of Rocket's penis! What? Joo. Sovelsin lievästi. Surf. Ei vittu, aina tätä paskaa! Oh well. It matters not. Au. Yes. Yes, level. Level. Reveru. Vaihda. Vaihdetaan mankkaa. Kokeillaan mankkaa ensimmäistä kertaa. Eikö niin? Evoluution niin. Mankka. Nyt tää on satana boombox. Sensori tässä. Kyllä nyt vitun moista sopaa sensuuria. Ugaa! Ha ha ha! Sinä kuolit. Phew! Mitä? Ennen kuulumatonta! Miten tämä on mahdollista? Musti! Mitä tämä tarkoittaa? En minä tiedä, maisteri! Viilakista tuli...
Kultauk. Kultuk. Uk. Ei oppinut ees mitään. Näin niin, ihan hei, kato, siinähän se on. Ha, let's talk. What has you to say? Mitä? No, jaa. No, vittu. Save time. Kenen? Onko se herra... Herra kuka? Eikö hetki, onko tosi vitun nainen? Joo, se on no, se well, joku ikään se oli Ariana, kun se nyt oli. Niin, Kaliana. Pistäkö sokeri ette? Sokru, okei. Okay. He's getting left behind. Miks mä aina ajattelen, että se on tyttö? Koska se on sype. Hei sä, muistatko minut? No en vitussa muista, kun olen vittu keliaatikko. Hei, meillä on hiirinäytösä. Vittu perse. No niin, pahoittelen, jos on keliaatikkoja katsojakunnassa. En tarkoittanut tälle mitään pahaa. Spark, I guess. Spark! No. Oh! Oh, damn. So switch out. Switch it. Pitääkö ra switch it? Manka. Manka. You can't do shit, bro. No. Tuo Glare. Mikkeliä. Glare on. Bro. Se on dark ja flying. Magnesium ei tee sille juuri mitään. Sokeri toisi. I guess we should heal him or just try an attacks. Paralyys on kyllä persistä, mutta katsotaan mitenkään. Nightshade, sitten kun mä hurt... It hurt quite meni. Sokru! Eikö hetki, on status healers. Full health. Kestät vielä sen yhden iskun nyt sitten uljaasti, eikö niin? Miten healings? Kyllä, jees. We is heal now. Sopa potion. Sopa. Sopa potion. Ja nyt sursuit. Ai. Ai, ja sitten mä hurt. Ai. Yes, nyt sparkkia. Kill it dead. Quick attack. Is this gonna work? I sure hope so. Vile plume. Let's switch out. Pitäisikö mennä mank? Taas. Tai lohi. No meni. Ei tee mietin niistä lohta myös, mutta mennäpä nyt tälle. What do you think you're doing? No, minä en nyt jaksa parantaa sun paralyysiä, koska sinä olet kova. Why are you so strong? Minä juon valiomaitoa ja puuroa syön joka aamu ja jotakin ruisleipää on ranteissa. No niin, ole vittu huora ja... Pitäisikö meidän lopettaa tähän? Voisi olla, paitsi vaihdetaan tästä ensin joku kärkeen. Alkaa... Vaikka lohisan. Lohisan. Okei, mutta se on ensi jaksoon taas. Morjens. Moro.